tiellä vaan. Mitäs mietteet? Ihan hauskaa toi on. Se oli ihan hauskaa. Persettä vähän saat. Nee. Luistaa sun kengät! Luistaa sun kengät tota narusta! Ei mennä edes uriin. Ei kun minä pitkiä kreenoja. Ja rankaan. Nyt on kengät tää suunta. Vittu, onks kanamit tehty puusta? Mikä siellä? Mitä? No vittu! Mitä? Mikä vittu siellä on? Mitä helvettiä? No. Oh, kossu taas hajellut kännipäissä. Tää. Meina jos sitten tulee. Se on toi vasen tukivarsi. Oliks tuo se kallistuksen paka? Niin säkin menit jo siitä, kun kutsu. Menin kyllä. Onks sä kossu tosissas? Oo. Oh. Velat pitää maksaa. Sieltä silmäpussit näkyy. Aalema. Tunnista tämä henkilö. Ei muuten tunne kaveri, kun se on naamioitunut. Vieläkin tunte. No nyt. No niin. Thank you.
mennä sinne keulaan. Sähän halusit Jacksonia. No, mä tein pakkemasakaan niin lähelle, kun saa sen rankaan. Haaseri. Otatko sä ton? No kyllä se simpys. Se ei tipu veteen. Kysy se tuolla mettä. Minä varten asia. Mä otan kiinni, että tulee perään. Niin se estoinenkin kapteeni sanoi, että nyt äkkiä viimeiset tuopit, nyt tää hinta kallistuu. Nyt voi sanoa, kun on niin kulmikas, niin teipästä tulee särmikäs mies.